Joo, teillä on rankkarit menossa nyt Suomi ja Ruotsin välillä. Siellä on hyvässä hienossa paikassa! Vielä Iiru teki maalin, Iiru teki maalin. Kyllä se tuntuu niin hyvältä aina tuo Ruotsin voitto. Ei siitä pese yli eikä ympäri. Viikon päästä alkaa MM-kisat ja sitten tullaan videota, katsotaan pelejä. Varmaan sitä sitten tiukemmista pelistä niin alan kuvaamaan, että silloin minä yleensä olen kovimmissa liekeissä. Ja nyt on vitu hyvä. Nyt kun Mertaranta selostaa MM-kisat, niin kyllä siihen tullaan se tuu. Silloin minä olen vielä enemmän hehkuissa. Siinä se on nyt Kaunokainen lukittu toloppa, kaette sen kiinni. Pillumagneetti 2014. Ne on nuo mummopyörät, niin kuin joku sanokki, niin ne kelepoo. Kelepoo kyllä, että jos ei lukossa ole, niin varmaan lähtee kävelemään. Tähän jos tullaan räppelemään, niin siinä on semmonen pikku vaara, että viimeisenä minkä näkyy, niin on minun kaunis naama ja sen jälkeen tullaan blackout. Jos joku ei tiedä mikä se blackout on, niin se on semmonen kun valot sammuu pois pieltä. Monihan luulee varmaan, että se on vitsi tuo pyörähän, mutta ei se mikään vitsi oo. Veinasinhan minä ensin, että minä aato osta, oli jo valaaminakin yksi mitä olisi mennyt kahtamaan, mutta sitten kun minä rupasin tarkemmin miettimään tätä asiaa, niin minä ajan tässä kaupungissa. Pääasiassa minä ajan tässä kaupungissa. Käyn postissa. Ja nuija ja saattaa olla montakin päivä, että minä edes koske aatto, niin ei sitä ole järkeä silloin sitä aattoa pitte. Se on turhaa rahaa haaskasta vuo. Että jos tarvii jossain nyt käy, jos minun tarvii Kajaanissa käydä vaikka Miitissä, niin junalla piässä. Se ei se yksi juna kerta, niin vaikka sitä joutuu maksamaan, niin se ei ole mitään siihen verrattuna, että se aato se on tuossa pihassa ja vakuutusmaksut pyörii. Ja aattoa saan kyllä lainaa. Minä saan kyllä ukolta diiseli Toyotaa lainaa, jos minä tarvii jossain pitemmällä käydä, että ei minun tarvii aattoa kyllä pitää. Minä olen itse asiassa tämän tempun tehnyt aikaisemmin, niin, mutta minä olin silloin vielä töissä. Silloin Tampereella kun olin töissä, niin minä menin aaton ja polin pyörällä 15 kilometriä oli sivutyömatka, niin minä polin pyörällä sen. Talvellakin niin 30 astaa pakkasta, niin pilkkihallarit vielä. Sähelsi sahasin menemään. Että ei se se auto niin maailman napaa ole. Ja nimenomaan tähän pitää nyt, niin kuin minä sanoin, niin tähän ykköstuotantokautta, niin tähän pitää saada nyt käänteitä. Nyt rupeaa käänteitä tulemaan. Tässä on ensimmäinen käänne nyt. Pottukoira myypi Pemarin ja hommaa mummupyörän. Kuinka tämä tarina jatkuu? Tuossa otetaan kesällä kuvia, kun rannalla minä olen pyörän kanssa ja tuossa on ysikasen ja Peppu pystyssä pyörän ympärillä. Pimsalon rajareisin tuossa Tarakalla, niin siihen vaan polovilleen kuule. Että siihen vaan laskeutuu kuule polville ja niin antaa vähän kieltä pesään, niin 5-5. Summer is coming. I have a now new bike. I ride with my bike. Bussis is screaming. I say, hello girls, you wanna ride? Okei. Okay. Siellä sitä ajellaan kuule pillurallia. Minä kävin tuonne Kiuruvälle päin tuossa polotemassa, niin siitä tuli semmonen 30 kilometrin lenkki. Kävin kylässä siellä ja 15 kilometriä on sivu. Fucking beat.
Nyt mulla on tuommoinen frisbee. Tuommoinen kiekko, niin pitää tällä vähän harjoitella heittelemään. Tässä on hyvää aluetta, niin pitää tässä heitellä. Tiepaikan osuus ottaa pieniä. Perkele. Tiellä juosta noin helvetin kiekkoon perässä, saatan. Vittu saatana! Perkele! Hänellä on tullut ulkona kyllä paljon heiluttu, että näitä tullaan varmaan nyt. Se hyvä puoli on nyt tuossa pyörässä asekki, että niitä tullaan nyt videoita aina ulukkoon. Minä tullaan ajelle ja milloinkään missä. Ja kesällä muuten niin kaikkea frisbeegolfia pellomassa, luistelemassa, mitä on, niin tullaan monipuolista videoita, että ei pelkästään sisältä aina ja näin. Tuli tuossa mieleen niin hyvä järjestää semmoset pottukoiran parinvaihtopileet 2014. Niin järjestäis, puhtus pareja sinne. Teema olisi niinku se, että kaikki nussii kaikkia. Ja tuossa puhtuisen, sitten kun ne tuli sinne, niin sitten sanois, että joo, että naisille on täällä nyt eri huone. Tulkapas naiset tänne sinne, vees naiset huoneeseen. Sitten sanois sille ukoille, että hei, että ottakaa vaan sipsiä sieltä ja kaikkea syötävää, niin minä valmistelen tytölle tämän huoneen täällä. Laitas lukko se ove. Sitten laitas lukko se ove ja ite naas sitä niitä akkoja. Minä sanoin, että ois kuule semmoset kekkerit, että huhhuu. Vielä vaan mun aikaisen juoksen. Mun aikaisen juoksen ympäri. Ei vittu.